Paitilla on jäljellään yksi kappale, ja se jos kiinnostaa, että aina on paita koko ääni, niin nyt kannattaa tipasta ruttukorvia ostamaan sen. Hyvä, kaiva syvällä. Oliko se justiinsa, vähän kaveri enemmän vaan jouselle, jalkaa sisään. Hyvä. Nyt. Pistä paditriangelit kiinni. Noin. Marko Leisteen, löydätkö täältä salista jostain tällä hetkellä? Yeah.
pääsi viipin siihen, niin saa kautta. Sitten selkä on tossa jalka pois tieltä. Puoli minuuttia, Tommi. Mitä sekuntia, Jesse? Selkää siitä, noin siitä. Vedä se jalka pois. Leg drag. Noin, just noin. Ja sitten rannelukko.